Järven raudoista ulos. Okko Järvi levypallossa. Järvi lähtee haastamaan ja hankkii siitä Timi Heinoselle virheen. Röyhkeästi ja ennakkoluulottomasti kotijoukkue lähtee tähän kamppailuun. Tässä vielä tuo pieni harhautus, hän pysähtyy hetkeksi. Heinonen ehkä aavistuksen verran suoristaa polvensa. Järvi käyttää tilanteen hyväkseen. Ja se palkitaan kahdella vapaaheitolla, joista ensimmäinen sisään. Suomen mestari. Kauhajoen Karhubasketin riveissä keväällä 2019. Järvi lähtee hajamaan. Häntä rikkoo tuossa tilanteessa Sean Huff. Virhe ilmeisesti ennen heittotilannetta. Ei, kaksi heittoa. Kaksi heittoa tuosta. Kentälle Wesseli ja Kotti. S-Market Kauhajoen vapaaheitto viivalle. Okko Järvi, toista kertaa tässä ottelussa vapaaheitto viivalle. Hän on kenties yksi sellainen potentiaalinen pelimies, jolle voisi avautua näkymiä jopa hiukan kirkkaimpiin saleihin. Vaikkapa Topias Palmen jalanjälkiä seuraten aika näyttää, kuinka siinä käy. Neltonen taistelee, pallo Hakamaalle. Martin haistelee, hän on erinomainen pallon riistäjä. Anteeksi, McCollum, erinomainen pallon riistäjä yli kolmen keskiarvolla per ottelu. Okko Järvi puolestaan on parhaimmillaan erinomainen kolmen pisteen heittäjä. Se nähtiin, jolla vastassa huomattavasti pienikokoisempi Innamaa. Besselinkin kolmonen raudoista ulos ja jumppaniskanen jälleen korkealla levypalloissa. Näin se aukeaa. McCollum haisteli aavistuksen verran riistoa. 7 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Järvi vapaa kolmonen rautoihin. Hyökkäyspää levypallo kuitenkin Innamaalle. Hän taistelee se hienosti. Järvi vastaan Kotti. Pakko ottaa tuo heitto, se oli kyllä kovaa. Peliajan hyökkäysajan umpeutuessa Tuukka Kotin kättä vastaan. Okko Järvi sukkana sisään ja näin kotijoukkue jälleen. 2 pisteen Jotti. Ottaa nyt sen kolmosen pienen epäröinnin jälkeen. Raudoista ulos Besselinkille. Vahva hyökkäyspää, levypallo. Järvi haistelee tuon hyvin ja viimeistelee. Okko Järveltä kerta kaikkiaan loistavaa pelaamista toistaiseksi. Ja näin ennakkoluuloton Karhubasket johtaa kamppailua 2 pisteellä. Korisliigaan Corbin Collins Italian kakkosliigasta. Pohjanmaalle Helsinkiin ja Seagullsin riveihin. Loistavaa röyhkeä ajo jälleen Okko Järveltä ja kotijoukkue pisteen johtoon. Karhubasket ottaa tuon viimeisen hyökkäyksen, pelaa hyökkäysajan likimain loppuun. Sarsevits ottaa kolmosen, upottaa kolmosen ja näin lyhyelle tauolle lähdetään kotijoukkueen 2 pisteen johdossa 25-20. Vastaan Collins. Lähteekö nyt sinne vasemmalla kädelle? Ei lähde. Järvi. Kolmonen pohjaan. Okko Järvi liekeissä tänään. Palokuntaa paikalle 30-31. Eli edelleen jatketaan äärimmäisen tiukassa tasan. Hyvä harhautus Järveltä, loistava harhautus. Heinonen hetkeksi. Järvi harkitsi jo. Sarsevits. Järvi, nyt on pakko heittää. Hän ottaa heiton ja ottaa kyllä jäätävän kovan heiton. Ylisanat alkavat loppua. Okko Järvellä koossa 20 ja niistä muutama ihan hurja. Ja siitä ottaa virheen Border Troop ja tuo kori hyväksytään. Okkojärvi show Kauhajoen liikuntahallissa jatkuu. Vielä siitä loppuun asti huolella hyvä viimeistely fingerrollilla. Troop rikkoo jo tuossa ja rikkoo sitten tuossa uudestaan molemmin käsin kroppaan kiinni. Peli on tasan ja Okkojärvellä yksi vapaaheitto, jolla hän voi viedä kotijoukkueen tässä kohtaa pisteen johtoon, kun ottelun ensimmäistä puoliaikaa on jäljellä 29 sekuntia. 50 täynnä.
syksyllä 22 täällä pelataan korisliigaa Upouudessa 2300 katsojaa vetävässä koripallolle pyhitetyssä areenassa. Okkojärvi aloit jatkaa siitä, miten jäi ensimmäisen puolen jälkeen hän. Kanervo, joka on peliurallaan piipahtanut Islannin pääsarjassakin. Susi jengi pelaaja Collins. Ja epäurheilijamainen virhe, EU-virhe Antti Kanervolle tuossa tilanteessa. Näytti hiukan siltä, että häntä oltaisiin rikottu aikaisemmin tuossa. Ja sen jälkeen hän toteaa, tilanteen on pahasti myöhässä. Nämä on vaikeita tulkintoja tietysti, mutta kyllä siellä merkki on jämäkkä. EU-virhe Antti Kanervolle ja siitä Okkojärvelle matkavapaa heitto viivalle. S-Market Kauhajoen vapaaheitto viivalla Okkojärvi. Jussi Laakso, kaksinkertainen Suomen mestari valmentaja, joka loi uransa. 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Järven kolmonen! 8 metristä, jos oikein näin Okkojärvi upottaa. Häntä ei näytä pysäyttävän tänään mikään, ei kukaan. Järvi vastaan Collins. Järvi ajaa loppuun asti. Collinsille virheitä. Okkojärvi 2 vapaa heittoa. Seagulls 90, Corbin Collins. Ensimmäinen virhe, first personal foul. Tämän ottelun videokoosta, kun lähettää sitten agentin välityksellä eteenpäin, niin voi olla, että puhelin alkaa vilkkua Okkojärvellä. Tehnyt 33 pinnaa toistaiseksi ja ollut jo kentällä joka ikisen sekunnin tässä kamppailussa. 34. Okkojärvi vastaan Helsinki Seagulls 34-56. Siinä taistelussa Järvi on vielä niukasti toisena. Troop. Komea levypallo Antti Niskaselta. Ihan seisoskeluksi menee nyt Seagullsin peli. Ja Okkojärvi jatkaa omaa showtaan. Kakkonen loistavan ajon jälkeen. Kanervo screenin takaa. Katseli jo siinä, lähtisikö kolmonen. Ei lähtenyt. Way Martin Jr. puskee puskutraktorin lailla itsensä väkisin korille. Kalle Peltonen osin varmaan 3 virheen rasittamana oli aika varovainen. Okkojärven ei tarvitse tänään olla varovainen. Kaikki menee koossa 40 ja jälleen kotijoukkueen johto kasvaa nyt 16. Nyt ehkä voi jo vähän kelloakin pelata. Peltonen, Järvi. Kolmonen, Järvi, kolmonen pojaan, koossa 43 pistettä, Okkojärvi. Ja Antti Jumppaniskanen tekee sitten sitä, mitä hän parhaiten osaa, eli riistää pallon tuosta sisään heitosta. Ja tämä alkaa olla, kuulkaa, loppujuhlallisuuksia vaille valmista. 4,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Sarsevi Slouteri ilmaan, ei kuitenkaan onnistu tällä kertaa. McCallum. Järvi. Käyvä se näinkin. Vasemmalla kädellä. Viimeinen peliminuutti käynnistyy. Järvi. Jälleen floatteri. Ja jälleen pallo sisään. Okkojärvi tänään 45 pistettä lähes virheettömällä heittopelillä. Wow. Okkojärvi, tällä puolella mikrofonia on melkein sanaton mies. 47 pinnaa, ihan jäätävä ottelu sinulta. Miten itse kommentoit? No joo, tänään upposi ihan hyvin. Joo, kiitos. Joo, ei tietysti tule vaikea matsi. Siikas oli tappioton ja meillä on ollut vähän loukkaantumishuolia ja näin. Mutta nämä on aina mahdollisuus. Et pystyy tosi painettomasti lähteä otteluun. Ja ainoa, tiedät kunhan vaan jaksaa painaa. Et alkuun heti mun mielestä osuttiin hyvin. Ja
oltiin tosi paljon pienempiä, mutta mun mielestä tosi hyvin pärjättiin kuitenkin, että ei hävitty levypalloja ihan törkeästi, ainakaan en tiedä mitkä on viralliset lukemat, mutta tosi ylpeä on kyllä meidän taistelusta. Aivan syystäkin. Pelasit täydet 40 minuuttia. Miten se kropassa tuntuu? No itse asiassa ekapuolella aika oli pahempi. Mä olin ekapuolella siinä toisen erään lopulla aivan loppu. Ja vähän pelottikin siihen, että mitä tokas puolella tulee. Mutta yllättävän hyvin jakso sitten kuitenkin loppuun. Et adrenaliini pukkas, niin sieltä sai puhtia ja onnistumisista tietenkin. Ennätykset menivät tänään tosiaankin rikki 47 pinnan. Se on ihan jäätävä luku, mutta mitä tämä voitto mielestäsi kertoo teistä joukkueena? Minusta tuntuu, että Kauhajoki on yleensä tunnettu siitä, että täällä on tosi hyvät jenkit. Niin mun mielestä tämä todistaa vaan sen, että kyllä meidän suomalaisetkin on aika hyviä. Että kyllä siihen on niin syynsä, miksi täällä on voitettu mestaruuksia muutama putkeen. Että vaikka ei aina suomalaiset olisikaan niin näkyvässä roolissa, niin kyllä mekin osataan. Tänään se nähtiin laajalta rintamalta. Kiitokset ja onnittelut vielä. Huikea peli. Kiitos paljon.